No niin, 3,5 nelitahti testissä. Tässä on toi karttavalitsin ja luistonesto. Niitähän ei normisti ole muuta kuin 6DS-mallissa. Tähän se on asennettuna. Ja siellä on se mieluumpi kartta sisässä ja luistonesto päällä. Kyllä se on hienoa, kun te osaa arvostaa itsessään sitä piirrettä, että ei ole mitään näyttämisen tarvetta, että ei tarvii vetää yli omien taitojensa. Muuten kävisi äkkiä hassusta. Ratana tää on tää kuru ihan mielenkiintoinen. Mikähän vaihe mulla on siellä tuvassa? Tää on aika hankala tää kivikko. Tästä saa aika hyvää treeniä ja mitä? Oho! Aurinko alkoi vielä paistamaan. Tää ei tunnu ihan niin ketterältä kuin 2,5, mutta et aika samanlainen. Mutta mikä olisikaan parempi paikka testata 2021 malleja kuin tällainen enduropaikka. 3,5 irtoa tehoa aika lailla. Tää on siinä mielessä aika tuntematon pyörä. Tai no, joo, mulla on itellä kokemusta on lähinnä katuajosta, mutta tää on aina sellainen pyörä, mistä kysellään, että onko se niin tarpeeksi leipää vai ei. Vähän enemmän kuin 2,5, mutta vähemmän kuin 4,5, mutta tuntuu vähän kevyemmältä kuin 4,5. Painothan näissä on aika samat, mutta kun se pyörivät massat on vähän eri. Tää oli aika hyvä tää 3,5, tykkäsin kovasti.